Esityksen aiheena on muotoilun opinnot Aalto-yliopistossa. Minä olen Heidi Paavilainen, olen muotoilun ja muodin kandikoulutusohjelman johtaja. Aalto-yliopisto syntyi yhdistämällä taideteollinen korkeakoulu, kauppakorkeakoulu ja teknillinen korkeakoulu. Nykyinen taiteiden ja suunnittelun korkeakoulu ARTS on käytännössä entinen taideteollinen korkeakoulu plus teknillisestä korkeakoulusta ARTSiin siirtynyt arkkitehtuuri. Taiteiden ja suunnittelun korkeakoulussa on 4 laitosta: muotoilun, arkkitehtuurin, taiteen ja median sekä elokuvataiteen laitokset. Muotoilun laitoksella toimii 2 kandidaatin tutkintoon johtavaa ohjelmaa: Bachelor's Program in Design and Media sekä muotoilun ja muodin koulutusohjelma, joka puolestaan koostuu 2 pääaineesta, jotka ovat mukavan suoraviivaisesti nimetyt muodin pääaine ja muotoilun pääaine. Keskityn tässä muotoilun pääaineen opintoihin. Aalto-yliopisto on erinomainen paikka opiskella taiteen ja suunnittelun eri aloja. Koulutus on kansainvälisesti erittäin arvostettua. Tuoreimmassa alakohtaisessa QS-vertailussa Aalto on maailman 10 parhaan taiteen ja suunnittelun korkeakoulun joukossa. Itse asiassa taiteen ja suunnittelun koulutus on ylivoimaisesti parhaiten menestynyttä suomalaista koulutusta, kun katsotaan erilaisia yliopistojen mainevertailuja. Valmistuneet itse arvostavat tutkintoaan ja myös kokevat työnantajien arvostavan koulutustaan. Uraseurantakyselyyn vastanneista peräti 90% on 5 vuotta valmistumisensa jälkeen joko työssä tai yrittäjänä. Työllistymisen muodot ovat monipuoliset. Taiteen maisterit työskentelevät yrityksissä, yrittäjinä, kunnassa tai kuntayhtymässä, erilaisissa järjestöissä, säätiöissä, seurakunnissa ja niin edelleen. Työnantajia ovat esimerkiksi Helsingin ja Vantaan kaupungit, Posti, Verohallinto, OP-ryhmä, Designmuseo, Marimekko, Martinex, Newsec, Aivan, Columbia Road, Pentagon ja IDEA. Keskiansio on 3 400 € kuussa, mediaani 3 700. Se ei ole huono, mutta kieltämättä ala johtaa vaurastumiseen vain poikkeustapauksissa. Muotoilun laitoksella on yhteensä noin 300 kanditutkinnon opiskelijaa ja noin 150 maisteritutkinnon opiskelijaa. Opetushenkilökuntaa on noin 40, joista puolet lehtoreita ja puolet professoreja. Opiskelijaelämä on varsin vilkasta ja sallivaa, opiskelukulttuuri tavoitteellista ja motivoitunutta. Vaikka ollaan luovalla alalla, keskinäinen kilpailu on maltillista. Opiskelemaan haetaan kevään yhteishaussa. Pääsykoe on 2-vaiheinen. Ensin on melko kevyt ennakkotehtävä, jonka perusteella noin 70 hakijaa kutsutaan 3-päiväisiin pääsykokeisiin Otaniemeen. Pääsykoetehtävät sisältävät ideointia, visualisointia ja muodonantoa. Pääsykokelaat ovat kommentoineet, että pääsykokeet ovat olleet toki aika raskaat, mutta myös hauskat ja innostavat. Moni havahtuu jo pääsykokeissa muotoilun ja oman osaamisensa monipuolisuuteen. Opiskelupaikan saavat hakijat ovat tavallisia nuoria. Jotkut ovat hyviä piirtäjiä, joillakin on hyvä värisilmä, monella on muodon, mekanismien ja rakenteiden tajua. Osa on kirjallisesti ja suullisesti lahjakkaita. Jos jotain yhdistäviä piirteitä pitää sanoa, niin kiinnostus käsillä tekemiseen ja ideointikyky ja kekseliäisyys on yhteistä. Itse ajattelen, että monen insinööriopintoja pohtivan voisi olla hyödyllistä katsoa, mitä muotoilun opinnoilla olisi tarjottavana. Miten muotoilijaksi sitten opiskellaan? Ensimmäisenä vuonna opinnot painottuvat erilaisten muotoilun alalle tyypillisten työkalujen ja prosessien opiskeluun. Esimerkiksi käyttäjät- ja vuorovaikutuskurssilla opiskellaan vuorovaikutussuunnittelun perusteita ja opittua sovelletaan käytännön tehtävään, joka voi olla esimerkiksi, että suunnitellaan kaupunkiasunnon keittiön, lajittelun ja kierrättämisen muunneltavissa oleva irtokaluste. Opinnot edellyttävät aktiivista osallistumista ja yleensä myös läsnäoloa, sillä suuri osa opiskelusta tapahtuu studioissa ja pajoilla.
Toki on luentojakin ja esimerkiksi kirjoitustehtäviä, mutta klassinen tekemällä oppiminen itsenäisesti ja tiimityönä jatkuu koko opintojen ajan. Toisena opintovuonna vaativuus kasvaa ja valinnaisuus lisääntyy. Esimerkiksi empiirinen tutkimuskurssilla opiskelija valitsee, tutkiiko materiaalien vai ihmisten käyttäytymistä. Viimeisenä vuonna pääaineopintoihin kuuluu laaja projektimuotoinen kurssi, joka yleensä on jokin yritysyhteistyö sekä kandin opinnäyte. Opintojen sisältöä on helpointa esitellä sen lopputulosten avulla. Ensimmäisenä esimerkkejä opinnäytteistä, joissa pajatyöskentely ja käsin tekeminen ovat keskeisiä. Daniel Kohvakka työskenteli keramiikkapajalla rakentaen lasitekatalogia. Juho Laasasen kaiuttimia rakennettiin puupajalla. Muita paljon käytettyjä pajoja ovat esimerkiksi metalli, lasi, biofiilia ja 3D-tulostus sekä pehmeiden materiaalien työpajat, kutomo, neulomo, kaavoitus ja painopaja. Kanditöitä tehdään jonkin verran myös työharjoittelun aikana, kuten Lotta Paananen, tai yritysyhteistyönä, josta esimerkkinä Sean Munkin opinnäyte. Erilaiset tulkinnalliset prosessit ja taiteellinen työskentely painottuu osassa opinnäytteitä. Tästä esimerkkinä Aada Teittisen ja Roosa Heleniuksen kandityöt. Yliopistoissa yleensäkin kannustetaan ottamaan kriittisiä näkökulmia ja pohtimaan oman alan perusteita. Nämä ovat hyviä, joskaan eivät ehkä aivan helppoja opinnäytteen aiheita. Tässä esimerkkinä Heidi Kulmalan ja Milo Niemisen opinnäytteet. Ja toisinaan jo kandiopintojen aikana opiskelijalla on mahdollisuus osallistua tutkimusryhmän toimintaan ja tehdä siinä yhteydessä opinnäyte. Niina Sireenin kandityö on tästä esimerkki. Riikka Iivanainen puolestaan kuvaa ja analysoi informaatiovisualisoijan työtään yliopiston strategiaryhmässä. Viimeiset 2 esimerkkiä liittyvät kestävään kehitykseen ja kiertotalouteen, jotka ovat opintoja läpäisevät horisontaaliset teemat. Eero Brandin työ Fiskarsille keskittyy sivuvirtojen hyödyntämiseen ja Johan Nippare tutkii omassa työssään kierrätykseen perustuvaa akkuteknologiaa. Tällainen aiheiden ja käsittelytapojen monipuolisuus perustuu siihen, millä tavoin tutkinto on rakennettu. Muotoilun pääaineopinnoista muodostuu opintojen selkäranka, jota opiskelija täydentää sivuaineopinnoilla. Sivuaine voi olla syventävä muotoilun alalta tai voi myös laajentaa osaamistaan vaikkapa tuotantotalouden suuntaan. Aalto on iso instituutio ja sen myötä myös valinnan mahdollisuuksia on huomattavan paljon. Kandiopiskelijaksi hyväksytyllä on automaattisesti opiskeluoikeus myös maisterin tutkintoon. Muotoilun pääaineesta valmistuneet voivat jatkaa laitoksen omissa ohjelmissa ja tietysti hakeutua muille laitoksille ja toisiin yliopistoihin Suomessa ja maailmalla. Suurin osa jatkaa muotoilulaitoksella ja kandiopintojen varsin kattavan sisällön pohjalta erikoistuu maisteriopinnoissa omien kiinnostustensa mukaisesti vaikkapa muotoilun johtamiseen. Kiitos. Tack.